Yli 100 vuotta sitten alkoi Hammarin sähkön joulupukin tarina. Alun perin merimiesasuinen mainosnukke tuotiin Ouluun 1920-luvun alussa. Vuonna 1944 nukesta tuli joulupukki, ja siitä lähtien se on ilahduttanut oululaisia sukupolvesta toiseen. Joka joulu äitini kanssa kävelimme Hammarin sähkön näyteikkunan ohi, ja siellä se oli, joulupukki. Ei mikä tahansa nukke, vaan jotain taianomaista. Pukin liikkuvat silmät, nyökkäävä pää ja koputtava jalka tekivät lapsen joulusta unohtumattoman. Tämä perinne on jatkunut vuosikymmenten ajan ja Hammarin sähkön joulupukki on edelleen tärkeä osa oululaista joulunviettoa. Pukki ei ole koskaan ollut vain nukke, vaan joulun sanan saattaja, joka tuo valoa pimeisiin talvi-iltoihin.